miten voi olla näin moderni ja hieno metro? Joo. No metro on ihan jees. Ihan jees. Joo. Joo. Me mennään metroon. Te olette varmaan aikaisemmin käynyt Skoressa. Ollaan käyty metrossa. Ollaan. Onkos meillä Suomessa metroa? Onhan meillä. On. Meillä on tässä yksi suora. Yksi suora? Nyt tulee ei se nyt enää ole. Paljon pidemmälle Espooseen mitä ennen. Okei, okay, että se on jo vähän. Se on pitkä yksi linja. Joo, se on pitkä. Niin täällä sitten saattaa vaihtaa sitä linjaa myös. Nelonen ja seiska. Joo. Niin, jos mä haluan mennä Oidoon. Niin. Se on tuo väri, joka kertoo sinulle. Niin. Se on niin, niin näkyy, että nelonen on pääteasema. Mun mielestä saattaa olla pääteasemia ja sitten välillä on myös niinku kuuluisimmat pysäkit siellä. Niin, ihmiset hahmottaa, että aina sehän on niin, siellä. Niin, se suunta tulee sillä selväksi. Joo. Täällä on kauhean siistiä. Joo. Pitäisikö sinulla siellä tämmöistä avaraa? Kyllä. Olla, niin siis mun käsittääkseni, jos sen on ihan väärässä, niin näähän on myös niin, evakuointialueita nämä metrot. Joo. Jopa meidän kyllä talossa. Ainoa mikä tällä tuntuu, että on niinku erilaista, että olisi ainakin, että mä en koskaan löydä täältä roskakoreita. Roskakorea, aivan. Niitä on vähän, niitä on ehkä tuolla aseman lähellä, mutta Korassa niin, okay. Se on kyllä totta, että ulkomaalaiset aina miettii, kun Korassa ei niinku julkisia roskiksia paljon ole. Niin, joo. Suomessa ei osata tehdä sellaisia portaita, jossa tämä pysyy samassa tahdissa, tämä käden pysyy. Ei, se on liian vaikeaa. Aina sun käsi on liian pitkällä. Ja täällä kato pysyy joo, ihan. Niin, että se menee silleen niin kuin näin. Jos aina tykätään, sitten aina käsi takaisin. Niin tää pysyy samassa tahdissa. Joo. Ja mä en tiedä, miten ne ei Suomessa. Onko se niin vaikeeta niin sitten vai? Siellä on joku. Joo. Mitäs mummo on mieltä metrosta? No metro on ihan jees. Ihan jees. Joo. Joo. Tää on varmaan aina joku kuulma, suoraan joku käännös. Korassa musta tuntuu, että vähän puuttuu kyllä se vanhemmissa asemissa, näissä uusemmissa et eri. Vanhemmissa on ne hissejä ehkä vähän vaikeasti löytänyt. On tarkistaa paljonko. Sun pitää itse katsoa kuule nyt. Joo. Vielä pääsee. Kyllä sillä pääsee. Voit ottaa kortin pois, ei tarvitse. Mut yksi mikä oikeesti mystinen on tää kartta. Tätä kun alkaa katsoa, nää on aika pienellä kirjoitettu. Joo. Et se on aika helppo. On siinä alla. Joo, eikö nyt suora tätä mä katsoin. Joo, nyt mä ymmärrän. Tossa oli ne päätepysäkit. Joo. Kyllä. Tottunut metron vaihtamiseen, kun on yksi linja. Niin ei joo, tullut tarvinnut edes miettiä joo tätä. Joo. Niin kuin sanotaan Chungcheongro tai Chungjin University, niin suomalaiselle se voi kuulla samalta. Se on ihan kyllä totta. Ja sit joutuu nopeasti aina niin kun tekee ratkaisut. Se kertoo sulle saman tien, sun ei tarvi itse miettiä. Niin. Joo. Ihan helppo oli. Neloslinjalta pystyy mennä vaikka seitsemännelle linjalle, niin kuin seiskalinjalle. Ja sitten nyt me mennään Sadan asemalle. Neloslinjalta pääsee vaihtaa sitten vaikka kakkoslinjalle. Täällä pystyy katoa shoppailla niin, samaan aikaan. Tämä on musta niinku jännä, että tämä on ihan tämmöinen niinku oma maailma, voi kuin ihania. Meillähän on niinku metrotunneli, niin siellä ei tietenkään, kun ei meillä ole tämmöisiä joo isoja, niin ne on vaan tunneli. Ja on jossakin maissa, siis ei mun mielestä kaikissa, missä on matkustanut. Ei ole tämmösiä. Mennään tosiaan, otetaan metro ja yksi pysäkki vaan vaihdetaan. Mennään sitten siellä syömään. Miten voi olla näin moderni ja hieno metro? Niin, eikö sä sanonut että siitä, että Suomessa, miten me Nokian takia ollaan ajateltu? Niin. Että me ollaan hirveän kehittyneitä. Ja sun ensimmäinen reaktio, kun sä tulit Koreaan, oli se, että eihän me olla mitään. Niin. Täällä on niin paljon ihmisiä. Joo. Ja täällä ei ole kuitenkaan, niin kun täällä on tosi harvoa sitä sellaista, että sitä mä ihmettelen, että miten nämä on niin suunniteltu tosi fiksusti. Ei tule ehkä tuota ruuhkaa, että eikö täällä ole semmoisia. On. Mutta ei siinä tule tumoksen niin kuin moneen suurkaupungin verrattuna. Vau. Tää on niin kuin tutkittu. Pitipä lähet äkkiä. Joo. Tää on erikoista, että on oppinut jonottaa, koska niin kuin useinhan meillä niin ihmiset saattaa rynniä. Joo, kävelee, niin ne osaa mennä nätisti eikä ne törmäile. Niin, kyllä. Mennään tähän kulmaan, niin tässä on nämä sivupaikat. Tuutko sä istumaan tänne? Joo. Ja ollaan nyt pysähdytään. Näetkö sä tuosta taulusta? Siinä tulee nuoli. Katsotaan kohta, nyt se kertoo, että kakkoslinjalle mennään. Niin Vesakin voi ryhmittäytyä sinne päin. Tonne päin.
ei mennä liian nopeasti. Joo. Mitä se siellä on? Mä muistan sieltä Briteistä. Joo, joo. Ja siellähän aina tulee koko ajan mind the gap. Mind the gap. Mind the gap. Mut täällä on kuule ihan pieni, niin se ei olekin. Ja on varovainen, sitten kaaduta. Joo, ei, kyllä mä oon tottunut näissä ole. Minä oon tottunut näissä ole. Mutta me ollaan saman pituisia. Kylläpä se on mukavaa, että minä oon kasvanut. Sinä oot kasvanut. Oh. Ja taas ne toi meidät shoppailemaan. Jaha, en pidä ollenkaan mahdottomana, mutta en minä nyt enää aio muuttaa. Aio mitään, tulla uudestaan vai? Minkä sitä tietää, jos musta tulisi vaikka hirveen rikas? No vai, niin, mikä sen... Mä ostaisin sulle asunnon täältä. Joo. Tulisitko sitten? Tulisin. Joo, saat koirankin. Joo. Exition. Eihän siellä enää kuvata. Mä oikein on mausteinen, niin mä kuulen rupea yskimään. No, mutta et pyydetään. Ei, mutta se on kuule vaikea. Ei. Niin, mutta pyydetään, että jos sieltä saisi vähän niin kuin joo. Vähempi mausteista. Tästä metrosta. Joo. Niin jos miettii sitä Suomen metroa, niin olisiko siellä jotain, mitä täältä Koreasta voisi sinne Suomeen laittaa? Mä heti ainakin haluaisin nää tämmöset sulkeutuvat. Joo, okei. Okay. Ja sit se voi olla, että Helsingin metrossa on tällä hetkellä metrokuskit. Saattaa olla, että täällä on automaattimetrot. Joo, mutta, mäkään en ole itse asiassa ihan varma, mutta ja Helsingissä siitä, tarkoitus laittaa ne ovet, mutta se jäi jotenkin siitä kiinni, että sitten päädyttiin kuitenkin siihen, että kuskit on vielä toistaiseksi, että minä osaan muuta, kun on kiva mennä metrossa aina. Mua siellä Suomen mennessä aina vähän järkyttää. No. Ja sitten myös se on niin, kuin, ne on niin sotkusia ne graffitit ja tämmöiset. Tiedätkö, mistä se oranssiväri johtuu? No. Se johtuu siitä, että silloin kun metro tuli, joo, niin Helsingin liikennelaitoksen kaikki ratikat ja bussit, kaikki oli tarkoitus muuttaa oranssiksi, jotta ne näkyy paremmin liikenteessä. Niin. Ja siksi ne penkitkin oli oranssia ja metrokin on oranssi. Joo. Mut sitten ihmiset ei tykännyt, kun ratikat oli oransseja, kun ne halusi ne vanhat vihreät takaisin. Niin. Niin sen takia ne ratikat on nyt sitten vihreitä ja sitä oranssista vähän niin kuin luovuttiin. Aijaa. Musta on kyllä hölmöä, koska mitä niin kuin, en kyllä niin, usein mutta auton kanssa ollut, että törmääpä metroa. Niin, mutta se tarkoitti oikeastaan niin kuin niitä ratikoita. Niin, että yhdessä joo. Että ratikat näkyy paremmin, kun ne on oransseja, mutta kun joo, ihmiset ei tykännyt siitä oranssia.